edustaa Sveitsiä. 3 koiralle paikka MM-finaalista tämän lähdön jälkeen. Eli 1 sieltä sitten tippuu pois. Koppi aukeaa alkuerien lähtökulta nopein. Asin Brennel verkon johtopaikka nostaa toisena vastuus Asil, sitten vastuus Savin, vastuus Ahamaan. Saman kennelin koiria nämä sveitsiläiskoirat ovat keskenään. Kaikki vastuus kennelin koiria. Lähtää johtamaan johtaja Hakim Brennel verkon. Toisena vielä tällä hetkellä vastuus Asil. Aivan rinnalla vastuus Savin ulkopuolella siis ja neljäntenä vastuus Ahamaan. Tarkoitus lopputulossa tullaan Hakim Brennel Siderkon tekee oikein reilun etumatkaan toisiin. Näin maassa Hakim Brennel Siderkon toisena vastuus Asil, manteli 2, manteli puolin vastuus Savin ja vastuus Ahamaan. Lähtö on hyväksytty. Ja lähdön 70 tulokset. Lähdön voitti punaisella ykkösmantelilla Kushi, omistaja Sylvie Schultz 34-77 ja finaali. Toiseksi sinisellä ykkösmantelilla Cavallini ja omistaja Schreier 34-90.